Raamatun kohtana on tällä kertaa ensimmäisen Timoteuskirjan neljännen luvun ja kahdeksan. Ruumiin harjoittamisesta on vain vähän hyötyä, mutta oikeasta uskosta on hyötyä kaikkeen, sillä siihen liittyy lupaus sekä nykyisestä että tulevasta elämästä. Eikö siis mukaan ruumiin harjoittamisesta ole hyötyä? Tässä lauseessa Paavali on harvinaisen paljon väärässä. Nimittäin ruumin harjoittamisestahan on tosi paljon hyötyä. Viimeaikaisten tutkimusten perusteella olen koonnut oikein asioita. On muun muassa tällaista hyötyä, jos harrastat esimerkiksi säännöllisesti juoksemista, mutta jokin muukin urheilulaji sallitaan. Se lisää nimittäin onnellisuutta, se auttaa masennukseen, parantaa oppimiskykyä, kehittää muistia, vahvistaa sydäntä pitää nuorempana, alentaa verenpainetta, pienentää syöpäriskiä ja antaa lisää vuosia elämään. Eikö muka siis hyötyä? Tosi paljon. No, Paavali ei itse asiassa tietenkään ota tähän asiaan kantaa. Ja jos me seuraamme, mitä Paavali itse puuhaili, niin hän vasta harjoitti omaa ruumistansa. On nimittäin jo laskettu, että kun hän jalkapatikassa teki noita pitkiä matkojansa, niin ensimmäisen lähetysmatkan aikana hän kulki noin 800 kilometriä jalkaisin. Mutta se oli vasta verryttelyä. Nimittäin kaikki matkat yhteensä, ja nyt puhutaan siis maamatkoista, merimatkat tulee lisäksi, niin yli 5000 kilometriä oli Paavalin kulkema matka. Tosi kova kuntoinen kaveri. Paavali ei siis tietenkään vähättele tämän merkitystä. Mä olen ihan varma, että jos hän ei olisi ollut hyvä kunto, niin hän ei olisi jaksanut tehdä omaa työtänsäkään. Mutta tässä raamatun kohdassa tämä rumin harjoittaminen, se on, se on gymnaasia kreikaksi ja se, se nimenomaan äh, puhuu äh, kreikkalais-roomalaisesta urheilusta. Eihän sitäkään suoranaisesti vähättele. Mutta ottaa se ikään kuin vertauskuvaksi siitä, että okei, kyllä siitäkin jotain hyötyä on, mutta se mistä hyötyä on, se on uskosta on hyötyä kaikkeen. Tämän tekstin edellä Paavali itse asiassa sanoo, että kaikki mikä Jumala on luonut, on hyvää ja kiitettävää. Eli totta kai myöskin kaikki ajalliset asiat ja ruumiin hoitaminen on hyvää ja hyödyllistä, mutta on jotakin, joka on vielä hyödyllisempää. Ja se on tämän tekstin pointti. Nimittäin uskosta on hyötyä kaikkeen. Se on lupaus sekä nykyisestä että tulevasta elämästä. Tavallaan on helpompi ymmärtää, että usko on lupaus tulevaan elämään, sillä uskoessamme Jeesukseen me pääsemme ihan kaikkeen elämään. Ja mikä voisi olla sen suurempi hyöty? Tässä kuitenkin sanotaan, että uskosta on hyötyä myös nykyiseen elämään. Eli kaikesta siitä, mitä usko tuo sun elämääsi, arvoja, tärkeitä elämän, elämän suuntaavia seikkoja, siitä on paljon hyötyä tähän elämään. Mutta tämän raamatun kohdan varsinainen sanoma on se, että harjoita uskoa. Toisin sanoen, pidä huolta suhteestasi Jumalaan käy kirkossa, lue raamattua, pidä rukouselämäsi elävänä. Tällä tavalla harjoittamalla omaa uskoasi pysyt hyvässä hengellisessä ja myöskin ajallisessa kunnossa.